Länsi-Euran kyläyhdistys, puhutaan siitä vähän ja millaista se on perustettu? Toimikunta on perustettu varmaan siinä joskus 80-luvun ihan alussa. Luultavasti on 1-2. Mistä semmoinen älli tuli, että täytyy perustaa kylätoimikunta? Mulla on semmoinen käsitys, että se perustettiin kunnan työrukkaseksi, että se aloite tuli kunnalta. Mitä sä olet mieltä? Todennäköisesti se sieltä jostain tuli. En tiedä, että olisikin jossain ollut sit semmoinen malli, että on kyläyhdistys tai tämän kaltainen, että se virkistäisi kylän toimintaa. Ihan alkuun oli mukaan niin kuin tavallaan neljä eri. Oli Naarjoki, Turajärvi, sitten oli toi Vallin Neittamo ja sitten oli vielä Kahalan kulma. Et Kahalan kulma jäi sit myöhemmin pois ja ne perusti oman. Niin oliko se vähän sitä perukata, kun sitä pidetään sitä päiverho, niin siinähän kävi just nämä. Kato, kahalalaiset kävi niin siinä päiväkerhossa tai kanssa. Niin kävi. No silloin voi varmaan ajatella, että Länsi-Eura on syntynyt silloin tämän kylätoiminnan varmaan kautta. Joo. Ja sitten tuli Länsi-Euran kyläyhdistys sen jälkeen. Joo. On ja perustettu. Joo, ja se perustaminen tapahtui varmaan just sen takia, että kun ruvettiin tätä kylätaloa puuhaamaan, niin ei siihen olisi saanut mitään rahoitusta, jollei se olisi ollut rekisteröity yhdistys. Kun kylätoimikuntahan on vaan semmoinen, ei se ole niin kuin mikään, niin, ei se ole yhdistys eikä ei mikään. Että sehän on 99 niin, sitten, se ei ole juridisesti mikään. Se Turajärven koulu myytiin ja sieltä jouduttiin lähtemään, niin sitten sen jälkeen perustettiin se yhdistys. Se Hervi-teatteri on semmoinen, niin kuin mä olen joskus Elisan kanssa, kun kukkas sijaitti, niin sanonut, että se on semmoinen, että niin siinä on kaikki kyläläisen mukaan. Aika vähän semmoisia taloja, kun ei ollut mukaan. Joo. Osa leivoi pulli. Osa oli myymässä ja sitten oli kurontapiiri, piti oma näyttelys, palokunta ohjasi liikennet ja grillasi makkara. Siinä on niin kaikki kyläläiset siinä niin mukaan. Aika lailla samanlaisen se toiminta on kuitenkin pysynyt, kun mä olen katsonut näitä vanhoja ilmoituksia, mitä silloin on, mitä toimintaa silloin on ollut 80-90-2000-luvulla. Niin on just laskiaisriahaa, joulujuhlaa, paperinkeräys, ne on ollut vähän niin kuin semmoisia, milloin on rahaa kerätty. Mä olen Irmeli Laaksonen, oma suku on Virtanen, syntynyt tässä Naarjoen kehässä ja vanhemmat ollut siellä sitten työskennellyt kauppiaina ja käynyt pari vuotta vielä koulua. Haimo Valtonen. Syntynyt 6.6.24 Euroja Sydänmaalla. Olin 4 vanha, kun isä kuoli lentävä keuhkotautin. Äiti muutti sen jälkeen aika myöhemmin tänne Naarjoille. Ja oli vuoron verran lesken, niin sitten meni avioliitto Saine Väinön kanssa. Ja minusta veljet ruvettiin sanomaan Saineen poikki. Melkein siihen saa, kun naimisi mentiin. Mä olen Heinon Laura. Olen syntynyt tuossa Turajärvellä ja käynyt ensimmäiset 2 vuotta mun kouluurasta Naarjoilla kouluun, kunnes koulu lopetettiin ja me siirryttiin Euron keskustaan. Mä olen Vahtolan Hillevi ja syntynyt täällä Naarjoilla ja käynyt tietysti kansakouluun 4 vuotta ja sitten asunut täällä parikymppiseksi. Mä olen Anita Leijo, oma sukua Mäki. Mä olen syntynyt tuolla Turajärvellä, mutta pääosan elämästä olen elänyt Naarjoilla, käynyt Naarjoilla kansakoulun ja asun ja elän täällä edelleen. Sä olet heistä kaikkein vanhin ja olet käynyt täällä muutaman vuoden kouluun. Niin millaisia muistoja sulla on sun kouluajoista? Kyllä ne hyvät on, mutta kyllä ne nyt on erilaisempi. Ne koulut kuin nykyään. Esimerkiksi muutamilla oppilailla oli jopa 5 kilometriä kävelyä. Ei kaikilla ole edes polkupyörä. Olkoon ilman minkä tahansa. Koulun tulivat. Haluan aloittaa tässä koulun joskus, mitä se on, 36.
ja olen lopettanut 43. Ja tässä on 2 luokkaa, silloin alakoulu ja yläkoulu. Ja niin kuin koko ajan. Koko aikaa. Ja sitten on maanantaina on käsityöluokkaa. Tämä on 26 rakennettu tämä koulu ja koulutyö lopui, oliko se 65 vai? Viimeisen oppilaan lähtivät pois. Siirryivät sitten Naarion puolelle ja sitten Länsi-Euran puolelle silloin. Joo. Ja tässä oli paljon. 60 oppilasta suurin piirtein. Silloin on ollut vielä, kun mä kerroin, niin on ollut vieläkin yli 40. 50 varmaan aivan, silloinkin vielä. Joo. Länsi-Euran kyläyhdistys, ne on syntysanat on lausuttu tuolla koulussa. Silloin ei ollut koulukäytössä enää, niin siellä pidettiin kaikki kokouksia, jopa juhli pidettiin ihan silloin, kun se on kunnan omistuksessa, mutta sitten kunta myi sen pois. Ja se ei halunnut myydä sitä meille, kyläyhdistykselle. Millain muuten sitten, kun te teitte kuitenkin yhdessä niin kuin ystävien kanssa jotain, niin oliko esimerkiksi urheilusellas tai niin kuin, mikä teillä oli silloin ajan vielä? Kyllä oli urheilu tällä tavalla. Naarion Viitasen pihalla oli urheilu, jopa pieni kilpailu. Sitten se kuuluisa akotarhaksi sanottiin. Viitasen avioiton takana se on joku 40 metri, 20 metri. Oli semmoinen tapaus. Lehmä lantaa ajettiin tasaisesti. Sitten haettiin metästä tuonne kuusahakko. Sitten silputettiin pieniksi. Tuli noin paljon. Se kun oli valmis, niin sitten perustettiin semmoinen hyppilauta. Sitten kloottipeli. Tiedättekö mikä on klootti? Se on semmoinen joku, kun heitettiin. Se on tuomittainen, tuopaksen puuloppi. Se on terotettu. Sitten tämä mittainen lauta tai klankku on vinoittain tältä tavalla. Ja klootti on tullut tasan. Meillä joku tuommoinen seivä sitten oli ja me sitten heitettiin tuo kilppa, kuka saa kauemmaksi klootti lentämään. Sitten on olevan kaikista nuori kloottipoika. Kun jollakaan se oli lähestä tietä, joku hyvä heittäjä, niin klootti saattoi lentää Rauvolan puolella. Siellä on Pikkilan kaita, niin se kloottipoika haki sen Rauvolan puolella sitä kloottia. Sellainen yksi juttu. Ja sitten oli myöskin harrastettu paini. Minä olin siinä hakaan. Painissa. Niitä se Heikki musta vuotta vanhempia ja kun jollakaan ne haukut tullut painimaan. En mä nyt oikein mutta pärjää. Kun olikin mä olin notkempi, sit mä sain Heikin alle. Silloin toiset apui. Älä pääs pois. Pidä hauskaa. Hauska toisen nuoren poikin. Se oli totta kai se liikkimieltä se oli. Mutta tämäkin veri sit jokainen mä päästän pois. Että tämmöistä huumoria. Olit siellä hakotarhassa sitten pääsiäisen hypilauta ja oli, semmoinen siellä olikin. Kyllä siellä jo hyppi. Tiedätkö sä, Laura, mikä hypilauta on? ei nykyiset nuoret ei, tiedä. Ei ole meillä ollut. Tämmöinen, edestä kai. Niin. Ja. Kummassakin päässä lautaa on sit ihminen ja sit aina se, kuka on ylhäällä, niin se hyppää siellä Lauran päähän, niin seuraava lentää ylös ja se kun puttuu Lauralle, taas toinen lentää ylös. Ja se lauta ei ollut todellakaan millään kiinni siinä. Se oli ihan irrallinen. Joo, kyllä. Mahdollisimman paksu lauta kylläkin, mutta et se voisi sitten väliin klipsattaa tälläin näin. Joo, ei sitä voitaisiin pitää meidän liian vaarallisen. Niinpä, joo. Joo, se on vähän, siinä on vähän sama juttu. Niin. Ei silloin ollut puiskiipeily käy mitään vaarallista, mutta tänä päivänä puihin ei saa kiivet missään nimessä. Niin se on muuttunut vaan. Mutta sitten näistä tansseista, kun nyt ollaan täällä Tuutikin navetan yli siellä, niin tätä ennen oltiin Koskemään suulilla. Kyllä, ja siellä kuka on muistaa ensimmäiset kokemukset Koskemään suulilla? Se on ollut tuono, niin 87 on pidetty ensimmäiset tuono, niin siellä. Niin ja siinä oli sitten 25 vuoden niin välikolla. Niin oli, kyllä. Sit niin 62 on ollut entiset, kun ne on pidetty se vieville osastolle pitämässä. Niin, joo. Mä olen 54 lähtenyt pois täältä silloin pois ja sitä ennen ei ole täällä, mutta 54 mä pidän, kun mä menin kokemaan, niin silloin täällä on. Mä kuulin sen tuossa aikoa, täällä soitettiin.
kun tansi on silloin ensimmäisen. Niin, 50-luvun alussa, tai silloin on kumminkin sitten pidetty. Joo, 54 tai joskus joo. Silloin on. Ja varmaan pidettiin melkein 10 vuotta tansi. Niin, niin pidettiin, se on 61 tai 62 on ollut se viimeiset tanssit sitten tässä. Aivan. Ja täällä on ollut kaikki, tää on niin kuin Länsi-Euran Pieville-osasto ry:n suuli ollut, ja ne on tähän rakentanut ihan tanssiparketti ja orkesteri koroke on tuolla ihan. Niin, ja maan huippu nimenomaan niin. Ollut esiintymässä. Joo, joo. On, Erkki Junkkarista lähtien kaikki täällä on ollut silloin. Ja paljon Veikko on. Tuomet ja tietysti Taomi nyt tuosta ollut. Niin just, joo, paljon on ollut porukkaa. Ja porukkaa. Kyllä. Ja luultavasti 62 ehkä tai sitä luokkaa, että on ollut ne viimeiset. Ja sitten 87 kylätoimikunta rupesi pitämään. Silloin oli 25 vuotta väli, niin sitten pidettiin tässä tanssit taas. Ja silloin olikin porukka, ollut siinä alkuvuosissa ai, mutta sinä vuonna oli oikein aika tavalla, kun täällä oli vielä niitä vanhoja, kun oli käynyt silloin, semmoista nuoria, niin muistivat niitä vanhoja tansseja silloin 50-luvun lopulla. Ja tota noin, niin. Tuli muistelma niin, menneisyydessä. Niin, oli vaan ainakin muksun käynyt sitten täällä vanhempies, täällä pisi nurkkiin kumminkin ja tota noin, niin, niin täällä oli tosi paljon semmoista vanhaa turaimelaista silloin. Varmaan on ollut, joo. Niin se oli 2010 vai viimeisenä? Niin ja sit varmaan olisiko siinä 2010. Mutta ei niitä joka vuosi. Ei niitä ollut sit joka vuosi. Mut kyllä täälläkin silloin. Mä muistan, että kyllä meillekin on tullut sisälle pallosalama. Meidän on kans tullut. Puhelimen töpselistä. Erilaisia silloin. Eikä tietysti se. Ollut näitä ukkosen johdattimia niin silloin. Just. Paloasema varmaan. Oliko silloin sitten paloasema? Mä olen ollut pitkään VPK:n päällikkön. Ja sitten kun mä olen lopettanut, niin sit Mika on jatkanut siitä eteenpäin. Joo, ja mä olen Mika Vieno ja tullut Auliksen jälkeen tähän päälliköksi vuonna 1995. Siitä saakka on ollut päällikkö. Palokunta on perustettu 1946. Ja sitten on silloin alkuun, on sitten 47 ollut jo tämä ruisku, mikä on takan. Ja sitten sen jälkeen saatu moottoriruisku. Ja tarina kertoo, että silloin kun moottoriruisku on ollut, niin sitä on traktorilla kuskattu ja Turajärvessä on ollut tulipalo. Ja Heinosen Veikko on päästänyt juuri öljyt pois traktorista ja ei muut kuin öljyt traktori ja viemään ruiskuun Turajärvellä. Ja vuonna 55 on sitten saattu ensimmäinen auto Naarioilla, mikä on sitten semmoinen avoauto, mitä ei nykyään enää varmaan hyväksytäisikään, kun siihen vaan miehen hyppäsi sivuun ja sitten mentti. Siitä palokunta on kehittynyt ja niin tuo alku ensi oli päälliköi lähes vuosittain, mutta sit tuli valtoseunto päälliköksi ja se hyysäsi muu jo 16 ikäisen mukaan ja sitten unto jälkeen mä tulin ja se on semmoinen elinikäinen virka, että Mikakin joutui jatkamaan nyt niin kauan kuin eläkkeelle pääsee. Ei se nyt varmaan ihan niin käy. Toivottavasti ainakaan, että saa nuoremmat ruvet ottaa vähän vastuuta kans enemmän tästä näin hommasta. Nyt mennään niin paljon eteenpäin vahvasti, että ei vanhat enää pysy mukana. Tarvitaan tätä nuorta innokkuutta ja tämmöistä hyvinkin paljon siinä mukana. Kyllä, ja silloin alku ensin ei ole ollutkaan muut kuin tämä sammutusosasto, mutta nyt Mika tietää selittää, nykyään on jo vähän kaikki osasto, mitä löytyy, että mitä osastoja on nykyään. Joo, eli meillä on nuorisosasto starttas vuonna 1988. On sitäkin ennen ollut jonkunnäköisiä poikaosastoja, mutta nuorisosasto on olemassa ja sitten on naisosasto. Ja nyt viimeisimpän viime vuoden joulukuussa starttasi veteraaniosasto, että siellä on nyt sitten muutama tämmöistä vanhaa kaartia, ketä on ollut meillä mukana. Et soittokuntaa ei ole, kun ei meillä kauheasti pillipiipareita ole ollut, mutta semmoinen puuttuu.
Tässä oli myllärin, tuossa on mikä tuo on ikkuna, niin siinä on myllärin koppi. Ja talolliset toivat tänne ja sitten vilja tänne ja myllärin mylläs ne sitten ja käytti ja sitten vettiin pois taas. Että semmoista siinä oli sitten. Sitten siinä on ollut pärehöylä ja tästä on mennyt se kanava, mistä vesi meni myllyyn, niin se on tässä, mutta ei näy enää, se on häipynyt ruohikkoon jo kokonaan. Milloin se viimeksi toimii? Se on 60-luvun alussa varmaan ihan viimeisen myllytetty. Postin kanto on tuottu sillä lailla alkuun ensin, että Lehrirauha on Eurajoen syrjämaan asemalta hakenut sitä, ei joka päivä viikossa. Ja sitten sota-aikaan on ollut sillä lailla, että niin, kun ne kirje on ollut niin tärkkiöi, niin kirje jo haettu vuoro ihmisen vuoropäivin, kun sitten on täytynyt joka päivä saada se kirje tulemaan. Silloin jätettiin euravälillä postia laatikoihin ja sitten loput postit tuottiin näihin kylän kauppoihin ja ihmiset haksit sieltä jokainen posti. Ja sitten ollaan odottajia jo kaupassa. Se on semmoinen sosiaalinen tapahtuma, kun odotettiin sitä postia. Sitten olen mä jakanut 22 vuotta sen jälkeen ja sinä aikana posti muutui aika tavalla, niin sitten se kiristyi koko ajan ja sitten oli välillä valtioauto ja välillä loma-auto sitä, että mikä sitten halvemmaksi tulisi. Ja sen jälkeen kun mä olen lakannut, niin sitten silloinkin jo kun mä olin, niin jouduin opettelemaan muita linjoja ja sitten kun ossa useamma linja, niin sitten ei tiedä, mikä linja kenellekin kuuluu. Sitten on ollut useamma eri jakaja. Nykyisin en enää tiedäkään, että mitä postis. Ainakin se tulee kauhean myöhään. Silloin se on ollut semmoinen urakkaluontoinen homma, että jos on aamulla mennyt aikaisin, niin on päässyt aikaisin pois. Silloin mullakin kun oli maanviljelystä, niin silloin se luonas hyvin, kun aamupuolen jakoi postia ja ehtopuolen teki maanviljelyshommi. On ollut useammankin kauppaan Kauma ja sitten oli tämä Jokinen, oli yksityinen. Ja sitten oli osuusliike Kehä. Että mä en osaa sanoa, missä vaiheessa se Kaumasta muuttui siihen Kehäksi, mutta mun vanhemmat on tullut 40 tänne ja silloin on tämä kaupan niin kuin kiinteistö melko uusi, että se on siinä ihan 30-luvun lopussa tehty uudeksi ja se vanha Auma on purettu. Ja siinä on vielä sit silloin muistan niin sitä kivijalkaa jäljellä. Ja se oli semmoinen vanhana ja sen aikainen sekatavarakauppa, että siinä on se tiski, kun rajasin niin kuin ne myyjät ja kauppiaan siinä toisella puolella ja sitten asiakkaat oli toisella puolella. Se on palvelumyymälä. Niin se oli täysin. Joo, asiakkaat ei voinut itse hakea silloin mitään niin kuin nykyisin. Että sieltä sitten vaan ne antoivat ja se oli sen ajan tyyppinen. Mutta aika paljon kaikkea silloin oli kyllä valikoimaa myynnissä. Niin ihan tuollaiset perustarpeet kaikki ja hyvin mä muistan sen, kun siinä seinällä, pitkällä seinällä oli semmoiset laarit, puhuttiin laareista ja toi noin kaiken kiinnostavin tietysti oli se laari, missä se toppasokeri oli. se oli semmoisilla sokerisaksilla siitä sitten kauppias otti palasen sitten, millaisen haluttiin ja antoi asiakkaalle. Metsästysseura on Länsi-Eurassa myös sellainen tiivis yhteisö ja se on perustettu 69 ja ensi alkuun ei ollut kuin yksi hirvenkaatolupa ja pääasiassa hirvimiehe sitä pitää yllä, vaikka jäseni on kyllä varmaan taitaa tällä kertaa olla toista 100 jäsentä, mutta hirvimiehiä on 30 ja se on niin tuo lähinnä semmoista, että viikonvaihteisiin metsästetään ja talkkoilla sitten on tehty, että niin ensin niitä nyljettiin tuossa Vahtolan autotallissa, sitten tehtiin Lahtivaja,
Ja sitten Lahtivajan kylkeen tehtiin semmoinen, siinä on sauna ja vessa ja pukuhuone ja keittiö ja sitten jonkunnäköinen semmoinen juhlatila tavallaan, että voidaan pitää kokouksia. Ja sitten siellä maja tykön on grillikatos ja vielä puuvajaakin. Mutta sitten jossain vaiheessa tällä puolella pikatie, missä nyt ollaan, niin täällä eteläpuolella, niin haluttiin jonkunnäköinen katos. Ja silloin tämä meidän Tanja tuli kokoukseen ja sanoi, että hän voisi yrittää siihen rahoitusta, jos metsästysseura tekisi sen talkkoilla. Ja nyt meillä on semmoinen kota tuolla Mäkiravolan mettäautotien varressa. Se on nimetty kyllä taivaan tönköksi, mutta en mä tiedä, kyllä se tuolla ilman tönkköäkin pysyy, ettei sitä tarvitse välttämättä tönköä. Mutta se on 10 metriä korkkia ja kyllä siinä hyvin 30-40 miestä mahtuu samaan aikaan grillaamaan makkaraa. Sitten rupesi se katto tiilistä ja sitten kun kovasti jenkkaakin hypittiin, niin sitten rupesi meitä yhdistyksen johtokuntaa vähän jännittämään, että tuleeko se katto sieltä alas vai ei. Niin sitten me tultiin tämän tuutikin navetavinttiin sen jälkeen ja tämä on jo aika monessa vuosi, kun täällä ollaan. Mutta kyllä siellä varmaan 2010-luvulla vielä on ollut siellä. Kuinka monessa kertaa täällä nyt on? Meitä se on kyllä montaa kertaa vielä ollut. Ei. Kato tosta. Joo. Eikö siinä ole kaikki? Niin, tämä on niin kuin Euran kunnasauna ja tämän nimi on Turaranta. Ja ensimmäinen tähän rakennettiin ensimmäinen sauna niin joskus 70-luvun puolesvälissä. Ja nyt tänä kevään tähän on tehty ihan uusi sauna. Ja tehneet terassit ja tää. Ja tuo grillikatos tehtiin kans hiukan myöhemmin kuin se sauna. Niin ensimmäinen sauna. Ensimmäinen sauna. Ja kioskikin tuli sitten jälkeen on tullut. Ja nyt se on kyläyhdistys rakentanut tämän kyläyhdistämän kioskin sitten tähän. Sitä vanhaa kioskia ei tässä enää ole. Ja tämä on tosiaan, tässä on ensi pitäjiä kaikki yksityisiä, niin kuin pidettiin sitä kunnan palkkalista. Nyt me on Länsi-Euran palloilijat on pitänyt tätä jo kuinka kauan mahtaneet pitää. Koska ne on mahtanut ruveta tätä pitämään? 20 vuotta kauan. Joo, en tiedä. Kyllä aika kauan on pitänyt kumminkin. Ollut sillä lailla kauhean hieno kylä, että täällä on semmoista yhteishenkeä ollut ihan mahdottomasti semmoista. Ja kaikki tunsi toinen toises. Ja sitten oli, että jos joku tartti apua, niin sitä avustettiin. Joo. Ja talkoiltiin silloin vielä. Ja sitten täällä oli kauheasti, täällä oli seppä, puuseppä, muurari, maalari. Metalliseppä. Niin, sitä mä tarkoitin. Metalliseppä ja autoilija ja ompelijat ja ompelijat ja leipurit ja niin, että kauheasti tämmöistä kaikki pienyritystoimintaakin oli paljon. Ja sitten tämmöisiä niinku kirvesmiehiä ja tämmöisiä, jotka sitten kulki, missä niin, tarvittiin, joo, niin, ja muurareita, niin saatiin ja omasta kylästä, saatiin tämmöistä apua. Joo. Ja sekin mun mielestä on yksi asia, mikä on kovasti muuttunut ja huonompaa suuntaan mun mielestä. Silloin niin oli työpäivän jälkeen niin meillekin niin äiti ja minä niin me laitettiin käsityöt kassiin ja sitten me mentiin milloin kenenkin tutun luo tai mikä meilläkin sitten kävee joku, niin tämmöisiin vastaan. Siinä vaan mentiin ja istuttiin vähän jonkun aikaa ja tehtiin käsityöt saman tien ja sitten ottaen sukkaa kudottiin. Mutta nykyisin, kun ei voi mennä mihinkään muut, kun sitten on sovittava se päivä ja kellonaika. Kyllä. Mun mielestä se on huonompaa suuntaan. Tässä on ihan semmoista tämmöisestä kylätoiminnasta semmoista palkintoa tavallaan, että ei sitä pysty sanoin kuvaamaan. Semmoista hyvää oloa. Joo, vähänkin oli se, ja siinä ei tarvitse koko ajan olla mitään, mutta tiukankin aina joskus. Kannattaisi olla utelias vaan tulla mukaan katsomaan. Ahkeri ihmisiä. Mä olen tullut sen verran myöhään kylällä vasta, en ole ollut siinä mukaan, kun kylätalo on rakennettu. Vanhasta kyläkaupasta on remontoitu kylätalo, niin siinä mä en ollut.
vielä mukaan, mutta siinä piharakennuksen muutostyössä sit mä jo olen ollut. Ja kun sitten on vielä vintti tehty toimivaksi tilaksi, niin kyllä täällä tekijöitä on ollut ja kova tahto. Ja onneksi on tätä maaseudun rahoitusta, mikä sit mahdollistaa paljon tämmöistä yhteisöllistä toimintaa.